Ja tervetuloa minunkin puolestani tähän päivään. Mä olen tosiaan Päivi Mäki täältä THL:stä puhun teille lihavuuden ehkäisystä ja otan tällaisen kansallisen näkökulman aiheeseen. Tässä näette mun esityksen sisällön ja suoraan aiheeseen. Eli ensin hieman, että kuinka yleisestä asiasta, ongelmasta on kysymys, kun puhutaan ylipainosta tai lihavuudesta. Tässä on Finterveys 2017 tutkimuksen tuloksia, jonka mukaan yli 30-vuotiaista aikuisista vain 28% miehistä ja 37% naisista on painoindeksin mukaan normaalipainoisia. Eli ylipainoisia miehistä on yli 70% ja naisista noin 60%. Vähintään ylipainoisia ja joka neljäs aikuinen voidaan luokitella lihavaksi, eli painoindeksi on vähintään 30. Lähes joka toinen aikuinen on vyötärölihava ja ikävä kyllä työikäisessä väestössä lihavuus on yleistynyt viimeisen 6 vuoden aikana. No miltä näyttää tilanne sitten lapsilla? Tässä on tutkimustuloksia meidän lasten ylipainotutkimuksesta, joka toteutettiin täällä THL:ssä ja käytettiin avohilmorekisteriaineistoa hyväksi. Eli avohilmoon kertyy pituus- ja painotietoja lastenneuvolan ja kouluterveydenhuollon terveystarkastuksista. Niitä tietoja sitten tarkasteltiin ja katsottiin, että kuinka niitä voidaan hyödyntää valtakunnalliseen lasten ylipainon seurantaan. Tässä näette, että vähintään ylipainoisia 2-16-vuotiaista lapsista, pojista oli 26% ja tytöistä 16%. Ja tässä paino on luokiteltu suomalaisten lasten iso BMI-kriteerien mukaan, joka vastaa siis aikuisen painoindeksiä 18 vuoden iässä. Ja tässä on mukana näissä analyyseissa ainoastaan ne kunnat, joissa pituus- ja painotietojen kattavuus oli riittävän hyvä. Ja lapsista lihavia oli pojista 7% ja tytöistä 3%. Tässä näette vielä samat tulokset ikäryhmittäin, eli alle kouluikäiset, alakouluikäiset ja yläkouluikäiset lapset. Ja huomaatte tosiaan niin kuin tuosta äskeisestäkin, että pojilla ylipainoisuus on yleisempää kuin tytöillä ja alle kouluikäisellä hieman harvinaisempaa kuin vanhemmilla lapsilla. Kuten sanoin, niin avohilmoon kertyy pituus- ja painotietoja sieltä terveystarkastuksista. Eli kun te terveydenhuollon ammattilaiset teette terveystarkastuksia, mittaatte ja punnitsette lapsia, niin tietojärjestelmistä, mikäli niiden tekniset ominaisuudet ne mahdollistaa, niin poimiutuu pituus- ja painotiedot avohilmorekisteriin, joita me voidaan hyödyntää sitten tässä valtakunnallisessa seurannassa ja myös kansainvälisessä seurannassa. Tässä näette meidän kahden tutkimuksen tilanteen, että miltä näyttää tämä tietojen kattavuus avohilmossa, eli vuosina 2014-2015 ja sitten 2016 ja 2017. Tässä tutkimuksessa me käytettiin sellaisten kuntien tietoja, joissa kattavuus oli vähintään 65%, eli tarkoittaa sitä, että niiden lasten osuus, jolta oli sekä pituus että painotieto saatavissa jaettuna sitten lasten lukumäärällä siellä kunnassa. Ja huomaatte, että paranemista näiden vuosien aikana on tapahtunut, eli tieto on kattavampaa, mutta vielä kuitenkin monesta kunnasta nämä tiedot ikävä kyllä avohilmorekisteristä puuttuu. Tilanne on korjaantunut kyllä nyt taas vuodessa aika mukavasti, ja tätä kehittämistyötä on jatkettu THL:ssä, eli kohta julkaistaan tilastoraportti lasten ylipainosta ja lihavuudesta, ja myös tuloksia voi tarkastella myös kunnittain tilasto tämmöisestä infograafista ja kartoista. Eli tämä ihan kohta julkaistaan, ehkä tässä jo
huhti-toukokuun aikana. No tähän mä kokosin muutamia sairauksia, jotka on yhteydessä lihavuuteen. Nämä on käypähoitosuosituksesta poimittuja. Ja tiedetään, että mitä vaikeampi asteista lihavuus on, niin sitä suurempi riski on sairastua esimerkiksi tyypin 2 diabetekseen. Ja toisaalta taas vyötärölle kertynyt liikapaino taas lisää sairastumisen riskiä. Tässä on vielä aivan julkaisematon tulos meidän tutkimuksesta, jossa tarkasteltiin FinRiski 2002-2007 aineistoa ikäryhmittäin 35-74-vuotiaat miehet ja naiset ja heidän lähtötilanteen BMI. Eli kysymyksessä on ikä ja BMI lähtötilanteessa. Ja kuinka suuri osuus näistä ryhmistä on sairastunut 10 vuoden ajan aikana tyypin 2 diabetekseen. Ja tässä minun mielestäni erittäin huomionarvoista on se, että normaalipainoisista hyvin pieni osa oli sairastunut tyypin 2 diabetekseen. Ja mitä vaikeampi asteinen lihavuus oli, niin sitä suurempi osuus oli diabetekseen sairastunut. Tästä tosiaan myöhemmin tulee julkaisua. Lihavuuden ehkäisy ja diabeteksen ehkäisy on myös WHO:n globaaleissa tavoitteissa tietysti mainittu tässä esimerkiksi WHO:n kansantautien ehkäisyn ja hoidon toimintaohjelma 2013-2020, jossa on yhteensä 9 tavoitetta, mutta nostin tähän vain tämän 25% lasku kuolleisuudessa sydän- ja verisuonisairauksiin, syöpään, diabetekseen ja kroonisiin keuhkosairauksiin alle 70-vuotiailla ja diabeteksen lihavuuden lisääntymisen pysäyttäminen. Lisäksi WHO on julkaissut 2016 lasten lihavuuden ehkäisyä koskevan raportin tavoitteet ja toimintasuosituksia eri maille, niin siinä ehkä tämmöisiä keskeisiä strategisia tavoitteita on se, että pyritään vaikuttamaan obesogeeniseen ympäristöön siten, että lasten elinympäristöä kehitetään terveellisemmäksi ja lihavuuden ehkäisyssä painopiste on näissä erilaisissa tärkeissä elämänkaaren vaiheissa, kuten aikana ennen raskautta, lapsen odotusaikana, alle kouluiässä, kouluvaiheessa ja niin edelleen. Ja toisaalta tässä raportissa myös korostetaan sitä, että ne lapset, joilla on paino noussut, jotka ovat lihavia tai ylipainoisia, että he saavat hyvää ja hyvälaatuista hoitoa. No, nostin tähän vielä muutaman tavoitteen lääkäriseudan Duodeckimin ja Suomen Akatemian painopistepreventioon konsensuslausumasta tarttumattomien tautien sairauksien ehkäisyssä. Ja siellä korostetaan terveys kaikissa politiikoissa -periaatetta, että se tulisi ottaa huomioon kaikessa päätöksenteossa ja toiminnassa. Ja se tietysti niin kuin nimensä mukaisestikin painopistettä siirretään hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen ja sairauksien ehkäisyyn. Ja lisäksi liikunta, terveellinen ravitsemus ja uni vahvemmin osaksi terveyden edistämistä, sairauksien ehkäisyä, hoitoa ja kuntoutusta. Ja tässä myös, niin kuin ministerikin alkupuheenvuorossansa korosti, tätä eriarvoisuuden torjumisen tärkeyttä. No sitten laitoin tähän vielä tällaisen selkeän kuvion, joka kuvastaa sitä, että kuinka monimutkainen asia lihavuus on. Kuinka monenlaiset asiat siihen vaikuttaa. Tämä on sellaista brittiläisestä raportista, joka on julkaistu jo 2006. Saisikohan tämän pois tästä? Ei. No, olkoot.
Eli siinä on ollut joukko asiantuntijoita, jotka ovat määritelleet sitä, että minkälaiset tekijät ovat yhteydessä painoon, painon hallintaan ja niiden välisiä interaktioita myös määritelty. Ja tuloksena on tosiaan tällainen hyvin monimutkainen kuvio. On tietysti asioita, joihin ei voi vaikuttaa, kuten perimä ja ehkä jotkut synnynnäiset sairaudet ja perinnölliset sairaudet ja muut. Mutta tästä kuviossa korostetaan sitä, että fyysisen elinympäristön lisäksi psykososiaaliset tekijät, ympäröivä yhteiskunta vaikuttaa todella paljon siihen meidän elintapoihin, minkälaisia valintoja me voidaan tehdä ja miten syödään, liikutaan ja nukutaan esimerkiksi. Siksipä, koska asia on monimutkainen, niin kovin yksinkertaisia eivät voi olla myöskään ratkaisut. Eli tarvitaan toimia yhteiskunnan eri sektoreilla. Olen nostanut tähän kuvioon muutamia keskeisiä toimijoita, päättäjät, terveydenhuollon ammattilaiset, koulujen varhaiskasvatuksen ammattilaiset, liikuntatoimen toimijat, yhdyskuntasuunnittelussa vaikuttavat päättäjät, järjestöt, koulutusorganisaatiot ja esimerkiksi ruoka-ala, elintarvikeala. Mä näihin muutamaan paneudun vähän tarkemmin. Tuossa oli päättäjien kohdalla, että lait ja suositukset, niin mä nostin tähän yhden ainoan lain. Toki jos puhutaan terveyden edistämisestä tai lihavuuden ehkäisystä, niin lakeja on huomattavasti, jotka säätelee sitä toimintaa, jolla on vaikutusta väestön terveyteen ja hyvinvointiin. Mutta nostin vain tähän terveydenhuoltolain. Et toki varhaiskasvatusta säätelevä lainsäädäntö, kouluja, liikuntatoimea ja niin edelleen. Kaikilla on vaikutusta ja samoin myös mainontaa ja markkinointia säätelevä lainsäädäntö. Mutta kuten ministeriö puheenvuorossansa sanoi, niin kunnilla on ihan lakisääteisiä velvoitteita terveyden ja hyvinvoinnin edistämiseen liittyen ja kunnan on seurattava asukkaidensa terveyttä ja hyvinvointia sekä niihin vaikuttavia tekijöitä väestöryhmittäin ja myös niitä toteutettuja toimenpiteitä ja niiden vaikutusta. Lisäksi tässä laissa on myös yhteistyöhön kehoitus, eli eri toimialojen yhteistyö terveyden ja hyvinvoinnin edistämisessä ja yhteistyö myös muiden kunnassa toimivien julkisten tahojen ja yksityisten yritysten kanssa sen lisäksi, että kunnan eri toimialat tekee yhteistyötä keskenään. Ja se, mikä tietysti on todella tärkeää ja tuli jo tuossa konsensuslausuman tavoitteissa, niin on se, että terveys- ja hyvinvointivaikutukset otetaan huomioon kaikessa päätöksenteossa ja ratkaisuissa ja niiden vaikutus väestön terveyteen ja sosiaaliseen hyvinvointiin. Mutta terveydenhuoltolaissa on myös terveysneuvonnasta ja terveystarkastuksista omat pykälät ja säädökset, eli terveyden ja hyvinvoinnin edistämistä ja sairauksien ehkäisyä tukevaa terveysneuvontaa tulee antaa kaikille ikäryhmille ja terveysneuvontaa sisällyttää kaikkiin terveydenhuollon palveluihin. Ministeri viittasi myös kansallisiin suosituksiin ja siihen, kuinka erinomaisen tietopohjan ne luo ja antaa meidän ammattilaisten elintapaohjaukselle. Meillä on kansalliset upeat ravitsemussuositukset eri ikäryhmille. Tuossa keskellä on lasten ja lapsiperheiden varhaiskasvatuksen ja koulun ruokailusuositukset. Lisäksi on koko väestön suositukset, korkeakouluopiskelijoiden ruokailusuositus ja lisäksi on myös ikääntyneille oma suositus sekä ravitsemushoidosta ja myös juomasuositus tuolta 2008. Valmisteilla on toisen asteen ruokailusuositus, joka ilmeisestikin tuossa syksyllä julkaistaan.
eli toisen asteen opiskelijoille oppilaitoksiin. Meillä on myös kansalliset liikuntasuositukset aikuisväestölle, kouluikäisille ja varhaiskasvatukseen. Ja meillä on myös istumisen vähentämisen suositukset. No mitä eri toimijat ja eri sektorit voivat tehdä lihavuuden ehkäisemiseksi? Mä oon tähän koonnut muutamia sektorikohtaisia asioita ja terveydenhuollon roolista kuullaan ihan oma esityksensä mun esitykseni jälkeen, niin tähän en muuta kuin ihan lyhyesti viittaan. Mutta terveydenhuollolla toki on todella tärkeä rooli esimerkiksi lastenneuvolassa, kouluterveydenhuollossa, lasten kasvun seuranta, koko perheen elintapaohjaus ja tuki. Eli tuetaan ja tsempataan niitä perheitä arjen haasteissa ja iloitaan yhdessä heidän kanssa onnistumisista. Aikuisväestön osalta tässäkin korostasin sitä, mitä ministerikin jo puhui, että tarvitaan lisää empatiaa, arvostavaa kohtaamista ja sitä ihmisen kuulemista siellä vastaanotolla. Mutta terveydenhuollon tehtävänä tietysti on myös tunnistaa lihavuus, arvioida ja ottaa puheeksi se potilaan tai asiakkaan kanssa. Ja järjestää elintapaohjausta ja myös tarvittaessa ryhmätoimintana ja hyödyntää erilaisia digitaalisia työkaluja. Lihavuuden hoidon alueellisista hoitoketjuista ja hoitopoluista kuulette myöhemmin lasten lihavuuden osalta puheenvuoron. Ja tietysti lihavuuteen liittyvien sairauksien tai riskitekijöiden suhteen korkeassa riskissä olevien tunnistaminen ja hoito on myös terveydenhuollon tehtävä. Yksi hyvä apuväline, työkalu sinne terveydenhuoltoon on myös tyypin 2 diabeteksen riskitesti. Ja tässäkin korostaisin sitä moniammatillisen yhteistyön tärkeyttä. No, koulut ja varhaiskasvatus kohtaa lähestulkoon kaikki lapset jossakin vaiheessa. Eli ne on tosi tärkeässä roolissa terveyden tasa-arvon ja terveyden tasa-arvon edistämisen ja terveyserojen kaventamisen näkökulmasta. Eli se koulupäivä kuitenkin kattaa lapsen arkipäivästä aika huomattavan osan ja sillä todella on väliä, mitä lapsi siellä koulussa oppii, kuinka välitunnit vietetään ja kuinka hyvin hänelle maistuu se ilmainen koululounas. Eli liikkuminen, liikunnallinen toimintakulttuuri, kuten meillä on Liikkuva koulu -ohjelma levinnyt tosi hienosti melkein kaikkiin suomalaisiin peruskouluihin ja nyt myös toiselle asteelle ja korkeakouluille kouluihin liikkuva opiskelun myötä. Ja sitten meillä on varhaiskasvatuksessa oma ohjelma Ilo kasvaa liikkuen. Eli sieltä tulee tosi kivoja ideoita, työkaluja, toimintamalleja sekä varhaiskasvatukseen että kouluihin, että kuinka sitä liikettä sinne koulupäivään ja päiväkotipäivään saa lisää ja kuinka istumista voi vähentää ja myös ehkä kannustaa vanhempia ja viestiä sinne kotiin, kuinka tärkeää lapsen kanssa yhdessä liikkuminen on ja innostaa koko perheitä viettämään hauskoja hetkiä liikunnan parissa. Sitten tietysti varhaiskasvatuksen kouluruokailun suositusten mukainen ruokailu ja eikä ollenkaan vähäisempänä tämä opetuksen ja ammattilaisten oman mallin merkitys. Eli se, että terveelliset elintavat huomioidaan siellä opetuksessa ja siellä varhaiskasvatuksen toiminnassa ja sitten myös me aikuiset toimitaan joka paikassa lasten esimerkkinä. Liikuntatoimesta otin tähän muutaman esimerkin ja tietysti liikuntatoimiyhteistyössä neuvoloiden, kouluterveydenhuollon ja muiden kuntatoimijoiden kanssa
pystyy paljon vaikuttamaan siihen, että miten paljon kuntalaiset liikkuu ja edistämään lasten ja lapsiperheiden liikuntaa järjestämällä matalan kynnyksen liikuntapalveluja, avoimia, maksuttomia ryhmiä eri-ikäiselle väestölle, liikuntaneuvontaa ja erityisesti huomion kohteena ne, ketkä liikkuvat vähiten. Eli hyvin vähän liikkuville liikuntaneuvonta erityisen tärkeää. Ja sitten tietysti tosiaan, niin kuin jo sanoinkin, niin yhteistyössä näitä kaikkia. Mä nostin tähän nyt kolme kuntaa esimerkiksi, mutta tässä on, mä tiedän todella paljon kuntia, joissa on tehty huippuhienoa työtä kuntalaisten liikunnan lisäämiseksi. Esimerkiksi Pieksämäki sai juuri Suomen liikunnan ammattilaisilta Elämme ajassa -tunnustuspalvelun palkinnon. Lappeenrannassa on kehitetty menestyksekkäästi liikuntaneuvontaa ja Nokian kaupunki sai tunnustuksen perheliikuntamyönteisimpänä kuntana tässä viime vuonna. Eli siellä on kehitetty todella paljon sitä, että lapsiperheiden liikuntaa. No, yhdyskuntasuunnittelulla tietysti tosi tärkeä rooli meidän elinympäristön kehittämisessä ja kehittämisessä sellaiseksi, että terveelliset valinnat on helpompia ja mahdollisimman luontevia. Niin yhdyskuntasuunnittelu on siinä tärkeässä roolissa. Eli tässäkin tämä päätösten ennakkoarviointi, että miten erilaiset ratkaisut yhdyskuntasuunnittelussa vaikuttaa ihmisten, kuntalaisten terveyteen ja hyvinvointiin. Kuinka helppoa on liikkua turvallisesti siellä oman kotikuntansa kaduilla? Onko hyvä kevyen liikenteen väylät, pyörätiet, vaarallisten risteysten ylitykset, että sitten vaikka koulumatka on turvallinen lapsille ja voi kulkea vaikka pyörällä tai kävellen? Miten lähi- ja luontoliikunta on huomioitu siellä yhdyskuntasuunnittelussa ja myös niin kuin liikuntatoimen osalta tietysti? Matalan kynnyksen liikuntapaikkojen rakentaminen on myös yhdyskuntasuunnittelun heiniä, eli yhteistyössä liikuntatoimen ja muiden kuntatoimijoiden kanssa mietitään eri-ikäisiä kokoavia matalan kynnyksen liikuntapaikkoja. Esimerkiksi on kivoja esimerkkejä siitä, että päiväkotien tai sitten lasten leikkipuistojen yhteyteen onkin tehty aikuisille myös liikuntamahdollisuuksia ja siellä on jotain laitteita ja muuta, että sitten kun lapset leikkii, niin aikuiset voi siellä harrastaa liikuntaa. Mutta tähän yhdyskuntasuunnitteluun kuuluu myös nämä ruoka-alan palvelut ja esimerkiksi erilaisten kauppojen, kioskien, ravintoloiden sijainti. Kauppojen ehkä siitä näkökulmasta varsinkin, että kuinka helppo on kulkea vaikka jalan tai pyörällä kauppaan, vai onko kaupat sijoiteltu niin kauas, että oikeastaan on pakko mennä autolla isoihin marketteihin. Ja sitten toisaalta se, että minkälaisia kioskeja tai ehkä vaikka pikaruokapaikkoja, kuinka lähelle kouluja voidaan rakentaa, että alkaako niiden tuotteet tai tarjonta houkuttelemaan ja kilpailemaan esimerkiksi koululounaan kanssa. Ruokaympäristön kehittämisestä otin tähän vielä yhden slaidin, koska paljonhan puhutaan siitä, että meidän elinympäristö on obesogeeninen, eli lihavuutta edistävä. Meillä on tarjolla yltäkylläisesti ympäri vuorokauden energiatiheitä ruokaa tarjolla ja myös halvalla. Eli meidän ympäristössä on paljon houkuttelevia yllykkeitä, jotka saattaa johtaa siihen, että energian saanti on liiallista. Ja viittaan tässä Pertti Mustajokeen, joka täällä yleisössäkin parhaillaan istuu. Hän on paljon tästä asiasta puhunut ja hänen artikkelistaan näitä asioita tähän poimin, niin hän on korostanut sitä, että liiallista energian saantia voidaan vähentää muuttamalla ruokaympäristöä vähemmän lihottavaksi. Ja tähän ruokaympäristöön tietysti kuuluu kaikki, mikä niin kuin on ruokaan liittyvää meidän elinympäristössä. Ruoan saatavuus, valikoima, annos, pakkauskoot ja myös hinta. Se, että
mikä on elintarvikkeiden ja aterioiden ravitsemuksellinen laatu ja energiatiheys, on tietysti myös merkityksellinen asia. Mahdollisuus joukkoruokailuun, onko mahdollisuutta esimerkiksi työpäivän aikana käyttää henkilöstöravintolaa, koska tiedetään, että joukkoruokailussa syövillä se lounasruokailu on terveellisempi kuin esimerkiksi eväsruokailijoilla. Onko mahdollisuus ja käytetäänkö sitä? Ja joukkoruokailu on tietysti myös sitten se kouluruokailu ja varhaiskasvatuksen ruokailu. Ja siellä sitten se ravitsemuksellinen laatu ja maittavuus ja muut asiat. Ja tässä samoin mä vielä laitoin tämän palvelujen sijoittelun. Mutta meillä on tuonne ruoka-alan toimijoille erinomainen työkalu olemassa. Ravitsemussitoumus, joka lanseerattiin, jos en nyt väärin muista, niin 2017 Arja Lyytikäinen valtion ravitsemusneuvottelukunnasta tuolla nyökkäilee, eli 2017. Ja tämän on tarkoitus olla helppo työkalu elintarvike- ja ruoka-alan toimijoille. Eli voi tehdä ravitsemussitoumuksen näillä erilaisilla sisältöalueilla, jotka tähän on lueteltu. Ja visiona tässä ravitsemussitoumuksessa se on se, että kaikkien on helppo nauttia ravitsemussuositusten mukaista ruokaa Suomessa vuonna 2020. Ja viimeisimmän tiedon mukaan niin näitä ravitsemussitoumuksia on tehty noin 50. Ja niillä on kyllä varmasti paljon merkitystä, että jos esimerkiksi tuottaja tai elintarviketeollisuus tai kauppa tai muu sitoutuu johonkin näistä sisältöalueista esimerkiksi kehittämään terveellisempiä, ravitsemuslaadultaan terveellisempiä tuotteita lapsille, niin sillä on kyllä todella suuri vaikutus koko väestön tasolla. Yhden esimerkin vielä otan tähän tästä ruokailuasiasta on Sydänmerkki joukkoruokailussa, eli Sydänmerkki on yksi tapa ilmaista sitä, että ateria on ravitsemussuositusten kriteeri, ravitsemuksellisen laadun kriteerien mukainen. Ja katsoin tuolta Sydänliiton sivuilta, että Sydänmerkki-kriteerin on saanut kouluravintoloista, opiskelijaravintoloista ja päiväkodeista niin yhteensä 414. Eli aika suuri osuus. Ja tämä on tietysti yksi tapa osoittaa se ravitsemussuositusten mukainen lounas. Ja olen jutellut joidenkin kunnan toimijoiden kanssa, jotka on hakeneet vaikka varhaiskasvatuksen ruokailulle tätä sydänmerkkiä, niin he on sanoneet, että sillä on ollut paljon vaikutusta myös sen alueen muiden niin kuin tuottajien omaan tuotantoon, koska tietysti he haluavat tuottaa ja toimittaa sellaisia tuotteita, jotka on näiden kriteerien mukaisia, että niitä voidaan vaikka sinne päiväkotiin sitten tilata. No, järjestöt on merkittävä toimija terveyden edistämistyössä. Ne tarjoaa tietoa, taitoa ja tukea eri ikäiselle väestölle ja sekä ravitsemus- että liikuntatoimijoita. Aivan huikeita esimerkkejä on meidän järjestökentältä. Ministerikin mainitsi Sydänliiton neuvokasperhehankkeen, joka oli yksi hallituksen kärkihankkeista ja on tosiaankin vienyt ravitsemus- ja liikuntaosaamista, neuvonta, elintapaohjausmenetelmiä, materiaalia sinne neuvoloihin ja kouluterveydenhuoltoon ympäri Suomea. He ovat järjestäneet koulutusta tosiaan kaikissa Suomen kunnissa Ahvenanmaata myöten.
Ja sen lisäksi, että on järjestetty koulutusta ja materiaalia terveydenhuollon ammattilaisille, niin myös perheille runsaasti kivaa, iloista, positiivista ja kannustavaa materiaalia, jota nimenomaan on siellä kentällä kaivattu. Ja myös ylipainosten lasten vanhemmille materiaalia. Tässä yhteydessä sanonkin, kun on, niin mainita tuossa terveydenhuoltokohdassa sen, että valmisteilla on lasten lihavuuden puheeksiottoon esite tai kortti, joka on tarkoitettu siis terveydenhuollon ammattilaisten työkaluksi. Ja se julkaistaan tässä kevään aikana ja tulee myös sitten osaksi sinne, tai viitataan siellä myös käypähoitosuosituksessa huomioidaan se. No sitten muina järjestön esimerkkeinä mä olen nostanut tähän VAU ry:n, joka on järjestänyt todella paljon lapsille koulupäivän yhteyteen liikuntaa, maksuttomia liikuntaryhmiä ja sitä kautta antaneet niillekin lapsille, joilla ei ehkä muuten ole mahdollisuus harrastaa liikuntaa, osallistua johonkin järjestettyyn liikuntaan, niin liikuntamahdollisuuksia. Ja Martat vielä sitten esimerkkinä, jotka on tehneet tietysti huiman hienoa työtä jo vuosikymmeniä, mutta nostin tähän tämän S-kokit, jotka on ollut kuulemma hurjan suosittu juttu lasten keskuudessa, eli yhteistyössä S-ryhmän kanssa S-kokit. Martat järjestää tätä S-kokki-kerhotoimintaa, jossa lapset pääsee harjoittelemaan terveellisten välipalojen tekoa. Ja vielä viimeisenä tämmöisenä kehotuksena ja haasteena, niin sanoisin, että teitä kaikkia tosiaan tarvitaan terveyden edistämisessä ja väestön lihavuuden ehkäisyssä, joka on mun mielestäni ihan siis terveyden edistämistä. Tavoitteena on terveet suomalaiset lapset ja aikuiset. Et tarvitaan useaan toimijan yhteistyötä ja verkostoitumista ja järjestelmällistä ja tavoitteellista toimintaa. Ja tosiaan niitä terveyttä edistäviä päätöksiä ja toimia tehdään siellä ihan ihmisten arjessa, asuinympäristöissä, työpaikoilla, kouluissa, päiväkodeissa, vapaa-ajan harrastuksissa ja palveluissa. Kiitos paljon. Kiitoksia. Nyt kuultiin rautaisannos siitä, mitä kansallisella tasolla eri toimijat voivat tehdä. Nyt kommentteja, kysymyksiä. Täällä viestiseinällä kysyttiin, mä en tiedä onko Päivi välttämättä, kysyttiin tuota sitä, että kun aina puhutaan kaloreista, niin mitä merkitystä on tuota, niin ravinnon koostumuksella nimenomaan painonhallinnassa. Osaako joku Päivi vastata tai joku muu? No kyllä mä heittäisin pallon tuonne meidän ravitsemusasiantuntijoille, että haluaako heistä joku, ketä on yleisössä, niin vastata tähän. Kiitos. Ymmärsin tällä kysymyksellä sitä, että tarkoitetaanko nyt tätä keskustelua proteiineista ja hiilihydraateista ja muusta, niin kyllä edelleen se pitää paikkansa, että ravitsemuksen kokonaisuudella on merkitystä, eli se onkin se vaikein asia. Eli tässä lihavuuden ehkäisyssä ja hoidossa ei ole olemassa mitään ihmeruokaa, ei ole olemassa näitä superfoodeja, jotka vaikuttaisivat asiaan, vaan siinä pitää kokonaisuutta katsoa. Eli tämä fysiologinen tosiasia ei ole muuttunut miksikään, jos nyt näin lyhyesti siihen vastataan. Siis tarkoittaako tämä nyt sitä, että se energia kuitenkin on se ratkaiseva? Nimenomaan energia on ratkaiseva ja sitten eri tilanteissa voidaan tietenkin laskea sitä, että miten paljon nyt sitten tarvitaan jotakin hiilihydraattia, jossa on kuitua ja muita, mutta kyllä se energia nyt tähän eniten vaikuttaa.
No, mä opin jo lukiossa, vai oliko peräti keskikoulussa sellaisen asian kuin energian säilymisen laki. Mä en ole koskaan tajunnut, mihin ne voisi niin kuin se energia kadota.